Hei kaikille ja tervetuloa videon pariin. Tää on ostosten esittelyvideo part 2. Kävin vähän shoppailemassa, yllätys, normaalikaupassa. Katsotaan mitä täältä löytyy. Tai mitä mä oon siis mennyt ostamaan. Okei, eli ensimmäinen mikä mun tulee käteen niin on Makeup Remover Pro, tämmönen. Tää on hanska, jolla saa meikin siis pestyä. Sitten ostin kuivashampoota, parasta kuivashampoota ikinä, forever. Sitten tällaista, tää on hajuvettä. Tää on ihana, kun tää on tämmönen pieni putilo. Tää tuoksuu niin hyvältä tää hajuvesi. Tykkään. Kyllä. Sitten mä ostin paketillisen näitä puhdistusliinoja, meikin puhdistusliinoja. Sitten mä ostin tällaisen. Tällä mä pystyn kuivattelemaan mun meikki siveltimiä esimerkiksi. Tää on aika kiva löytö. Tosi ihanan värinen. Mä tykkään tästä väristä. Tää on kiva. Ei tarvi käyttää enää pyyhettä, kun saa tollasen kivan toisen pyyhkeen niin kuin tarkoituksella. Sitten mitäs mä ostin muuta? Mä ostin tällaisen V7 Princess Potion Complexion Booster and Primer. Tällainen. Tarvisin uuden primerin. Niin tää on tämmönen pipettipullo, mistä tulee sitten sitä tää tuoksuu ihan törkeen hyvältä. Siis tällainen. Tosiaan en oo ennen käyttänyt tätä, mutta tää oli nyt siellä, koska mä tarvin uuden primerin, niin ajattelin ostaa. Tosi hyvän tuoksunen oli, oi että. Sitten. Mitäs mä sitten ostin? Käsidesi. Poikaystävälle käsidesi. Aika söpö. Ja. Tää tuoksuukin ihan okolta. Joo. Sitten ostin vähän suklaata. Kunnon herkkuperse. Ihan älytön määrä suklaata. Tittididi. Eli mä ostin tällaisia Nutella Ready. Tällaisia. Tykkäättekö te Nutellasta? Oletteko te ikinä maistanut? Nutella on ihan parasta. Sitten mä ostin tällaisen paketin Kinder Bueno olevia suklaata. Oreo-keksejä, ihan originaaleja, ei ole mitään maustettuja tai mitään niinku semmosia, että tää on ihan originaaleja. Ja sitten M&M's Peanut, tämmönen söpö pieni paketti. Ja sitten se olikin siinä, mutta viimeisenä sitten vähäisimpänä tämmönen selfie-tikku, missä on tollanen valojuttu. Pystyn selfie-valo telineellä ja puhelin pidikkeellä. Jee, mä sain uuden. Tää oli normaalikaupassa tää 13€. En voinut olla ostamatta, koska niin, miksikäs ei? Tätä voisi kokeilla sitten seuraavalla videolla vaikka. Mutta joo. Sitten onkin pussi ihan tyhjillänsä. Sellaisia ostoksia tuli mulle. Tai mitä ostin periaatteessa. Mä tykkään tästä booster
booster ja primeri tästä uudesta V7, koska tää vaan tää tuoksuu niin hyvältä tuota banaanilta tai joltain. Ja sit mä tykkään tästä hajuvedestä. Ainakin siellä kaupassa tää tuoksuu tosi söpöltä. Tai söpöltä tuoksuu, kun näyttää söpöltä. Tän voi pistää pikkulaukkuun ja suihkasta aina välillä. Sitten vaikka minikokoinen. Ja tätä hanskaa mä haluan kokeilla. Tää ei maksanut kuin ehkä euron. Oisko ollut? Niin tota, ihan testiksi otin tällaisen, kun eurolla sai, niin why not? Ja sitten mä oon, tämäkin oli aikamoinen löytö. Tahdon tämänkin, tääkin oli ehkä euron siellä, niin silleen sitten. Tietysti tämä selfie tikkunen, niin tota, innolla odotan näiden kokeilemista sitten ja näin. Mitäs näissä lukee? Joo. Selfie rinksi oli ton verran ja noi oli ton verran. Joo, mutta tällainen ostosten esittelyvideo part 2. Ootko sä käynyt siellä normaalikaupassa? Jos et ole, niin käy ihmeessä. Tampereen Ratinassa sekä Koskikeskuksesta löytyy molemmat tämä kauppa. Ja mä tein aikaisemmin videon mun ostoksista, kun mä kävin ensimmäistä kertaa normaalikaupassa. Niin tää video on jatkoa sille nytten. Jatkoa sitten sille ja mä tuun kertomaan mun mielipiteet sitten tästä primerista ja tosta lampusta ja sitten tietysti tästä kuorimahanskasta tai tällaisesta. Joo, mutta semmosia ostoksia ja kiitos sulle kun katsoit videon. Mitäs pidit ostoksistani? Mä tykkään. Tähän meni rahaa, mutta onneksi mulla jäi vielä kuitenkin sitten rahaa. Olen tyytyväinen. Saahan sitä joskus shoppailla, eikö vaan? Yes, mutta kiitos sulle kun katsoit tämän videon ja nähdään ensi videolla taas. Heippa!